En tiedä, voiko tätä ihan pöllölaaksoksi kutsua, kun ollaan täällä Vallilassa, ei nyt ihan laaksossa, mutta uudessa kasvavassa kaupunginosassa. Ja tänne tosiaan tulee Maikkarin uudet tilat sitten loppuvuodesta käyttöön. Ja tuossa äsken vähän yli 9 tämä talo juhlallisesti luovutettiin. Rakentaja NCC luovutti tämän päävuokralaiselle MTVlle. Ja vilkaistaan nyt tässä vielä hetki. Tilannehan on täällä tietysti se, että talo on valmis, mutta vielä ilman sisustusta. Eli nyt aletaan sitten kiivaasti hankkimaan tänne uutta studiotekniikkaa, kameroita ja kaikkea muuta laitteistoa sekä tietysti kalusteita. Ja vilkaistaan vähän nyt, täällä on vanerit lattialla vielä, mutta me olemme nyt tässä uutistudiossa. Täältä tulevat sitten 70 uutiset loppuvuodesta ja tai ainakin viimeistä ensi vuoden alusta. Ja luova johtaja Johannes Kantelinen, no niin. sinä tässä nyt sitten vastaat siitä, että miltä tämä näyttää. Ja jos mietitään nyt sitä uutisten studiota, mistä nykyiset ohjelmat tulevat, niin mitäs uutta me täällä näemme? No siis totta kai me halutaan tehdä tästä nyt vieläkin hienompi, mikä meillä niin kuin nykyään on. Ja yksi iso asia, kun tämä on siis paljon isompi tämä studio kuin meidän nykyinen, tuplaten isompi. Ja sitä kautta niin tietenkin kun ankkurit sitten tai juontajat, kun täältä tehdään muitakin siis kuin uutisia, että tehdään meidän ajankohtaisohjelmia, niin ne pääsee niin kuin liikkumaan täällä isommin, joka tuo tietynlaista dynamiikkaa lähetyksiin. Paljon tulee siis videopintaa. Tähänkin studioon lähes 74 semmoista täysin saumatonta semmoista LED-paneelia, ja tuohon on tulossa semmoinen ihan valtavan kokoinen semmoinen iso skriini. Se onkohan se 10 metriä ja 3 metriä korkea, että siinä saa Pekka Pouta kyllä sitä. On sitten vähän säätä, pystyy näyttämään vähän pidemmällekin säätä, kun on pitkä ruutu. Voi kiertää vähän niin kuin maailman ympäri. Suurin piirtein. Meille tulee tavallaan semmoinen, onko nyt neljä pistettä, että meille tulee tuohon toiseen yhteen kulmaan tulee tämmöinen niin kuin vaikka viiden jälkiohjelmaa varten, sitten tulee uutislähetystä varten, sitten tulee se iso skriini ja sitten tulee vaikka aamun uutisaamua varten oma pisteensä. Ja sitten tietenkin lattiapinta-alaa tähän sitten jää, että voidaan sitten tehdä sitten muitakin ajankohtaisohjelmia tästä studiosta. Ja meille tulee siis tänne lattialle siis 5 tämmöistä robottikameraa, mikä tarkoittaa sitä, että ei ole ihmisiä siellä kameran takana, vaan ne automaattisesti liikkuu täällä. Tähän tulee kattoon tulee iso semmoinen kattorata, siinä tulee 9 metriä olemaan semmoinen, että se kamera liikkuu siellä. Ja sillä pystytään sitten elävöittämään vielä näitä lähetyksiä niin kuin huomattavasti. Nyt täällä on vielä roikkuu pelkkiä kaapeleita, että tänne ollaan nyt rakentamassa just tämmöistä valoripustun järjestelmää, ja millä sitten saadaan studio valaistua. Joo, ja nyt kun katsotaan tuonne ylös, niin tuolla on isoja ikkunoita. Yleensähän studiot on ollut jotenkin se ennen vanhaan semmoisia vähän niin kuin salaisia paikkoja. Joo. Ja suljettuja. Ja nyt noilla ikkunoilla on suuri merkitys. Lähdetään hiippailemaan tästä nyt vähän eteenpäin. Eli mennään ihan tuonne, me ollaan nyt kakkoskerroksessa, mennään tuonne kolmanteen. Tässä on siis studion lämpiö itse asiassa tulee tähän. Eli kun vieraat tulee, niin ne tulee tähän tulee jotain sohvaa ja muuta. Ja kahvikone, niin se saa, sitä saa kahvit sitten tuosta. Ja me ollaan rakennettu tähän semmoista niin kuin periaatteellisesti semmoista niin kuin asiakaspolkua. Anteeksi, mikä tarkoittaa käytännössä sitä, että kun meille tulee myöskin vieraita tänne ja meidän niin kuin asiakkaita, jotka sitten käy täällä mainossopimuksia ja muita tekemässä, niin heitä varten on niin kuin myöskin, ja myöskin tietenkin henkilöstöä varten, niin on rakennettu tosiaan tämän asiakaspolku, jossa päästään niin kuin näkemään heti, että ollaan niin kuin tuotantotalossa, ollaan mediatalossa, ollaan TV-talossa. Ja tästä kun sä tuut noin portaat ylös, niin tässä näkyy heti esimerkiksi uutishuone. Ja tämän lasin taakse, tähän tulee meidän meteorologille, tulee sellainen niin kuin sääpiste, että siinä on niin kuin näyttöjä ja siinä on screenejä ja muita. Ja sitten MTV-uutiset live, johon tämäkin juuri menee, niin tulee olemaan tuolta studiosta. Niin sekin näkyy heti, se toiminta näkyy tuossa ja uutishuone näkyy tuossa. Ja sitten jos katsotaan tuonne toiseen suuntaan, niin siellä sitten taas näkyy tämä MTV Sporttistudio, jossa pystytään tekemään myös muuta tuotantoa. Eli nämä studiot on tuotu tähän ihan niin kuin lähelle tätä meidän tekemistä ja olemista. Joo, no mennään katsoa tuonne ylös, kun tosiaan täytyy muistaa, että me olemme mainostelevisioiden ja me olemme sillä tavalla asiakkaasta hyvin riippuvaisia, niin tässähän joutuu nyt sitten skarppaamaan ilmeisesti jatkossa, kun täällä on nyt sellaisia maisemia, joista sitten erilaiset asiakkaat ja vieraat voivat tarkkailla, mitä me täällä teemme paljon enemmän kuin aikaisemmin.
Hei, ja tässä, missä me tullaan nyt, niin tämä on semmoinen niin kokous- ja neuvottelualue, jossa on sitten paljon näitä neukkareita. Ja äsken kun sä sanoit tuossa, että mitäs tuolla lasin takana on, niin paljastetaan tässä nyt. Eli tähän tulee tämän neuvottelukeskustelun niin keittiö, ja sitten tästä tulee olemaan tämmöinen parvi. Eli tässä on ovi, ja tähän tulee parvi, että sä pääset tuonne studion puolelle niin myös niin näkemään ihan niin kuin, että mitä, ja aistimaan sitäkin tunnelmaa. Ja sitten katsotaan täältä, niin tänne täällä. Tässä on neuvotteluhuone, josta voi katsella kuutisia tehdään näin. Kyllä, siis oikeasti ei kellään tämmöistä ole. Että meillä tulee nyt tämmöinen, että eli tähän tulee Maikkarin pääneukkari, ja tuossa tulee uutisten tiski ja lähetyspiste tulee tuohon, että sä pääset niin kuin näkemään kokonaisuudessa tässä tuon studion, että nähdään, että ollaan vähän jossain muussa kuin tavallisessa konttorissa. Niin, ja sitten tässä, kun kauppiaat tulee mietit mainostaako, niin sitten voi katsoa, että niin. Kyllä on niin vakuuttava. No, just näin. No joo, kannattaa joo, mainostaa. Just näin. Tämä ei ollut tämmöinen taka-ajatus. No ehkä vähän. No, mutta joo. Se on hyvä, koska itsekin joo. Muistan, kun tällä alalla jo kauan sitten aloitin, niin se, kun tehtiin ohjelmia studiossa tai tarkkaamossa, niin piti olla hiljaa, eikä kukaan muu saanut seurata sitä hommaa, mutta nyt tämä on paljon semmoista vapaampaa ja rennompaa. On, ja sitten niin se ajatus niin siitä, että oikeasti, että sä, niin sanoit, että nyt meidän studiot on vähän niin piilossa ja bunkkereissa siellä, että niin sä et niin näe niitä, ja se tuotannot jää vähän niin piiloon, että nyt sä pääset oikeasti niin näkemään sitä. Toki tuossakin on ikkunoita, mikä näkyy tuonne ulospäin, nehän peitetään, tuossa on ylhäällä onkin laitettu tuommoisia pimennysverhoja ja sitten tulevia lavasteita, että studio itsessään on tietenkin sit siinä pimeä, ja sitten sinne tulee tietysti noilla valoilla tehdään sitten se tarvittava valaisu, mitä tarvitaan. Että, joo. Joo, mutta ilmeisesti tämä talo on valmistunut ihan aikataulussa, ja kaikki on sillä tavalla niin kuin näyttää hyvältä, mutta minkälainen stressi ja paine sulla on nyt siitä, että nyt pitää laittaa tänne sitten tekniikka kuntoon, että saadaan lähetykset ja kaikki uutistoiminta pyörimään, niin minkälainen vuori tässä on vielä kiivettävänä teillä? Joo, kyllä, siis iso vuori on tässä kiivettävänä vielä, ja nythän niin kuin faktisesti on myöskin se, että mehän ollaan nyt ikään kuin tämä talo valmistui niin kuin ajoissa, mutta että meillä on paljon asioita, ja saatot vaikka nuo valoripustukset, mitkä tässä nämä piuhat roikkuu, niin niiden piti olla jo kesäkuun puolessa välissä niin kuin katossa, niin tavallaan kun nyt ne on vasta Rostokissa tulossa, niin kuin, eli tämmöisiä niin kuin, nämä logistiikiset ongelmat, mitkä on tavallaan ollut tässä kaikilla muilla niin kuin globaalisti, niin kyllä tähänkin sitten niin kuin heijastuu, mutta ollaan joitakin, ehkä pari viikkoa ollaan nyt myöhässä tavallaan siitä, mitä me oltiin alun perin niin kuin suunniteltu ikään kuin tämän sisustuksen rakentamisen suhteen, mutta toivottavasti ei tule enempää niin kuin mutkia matkaa, mutta että kyllä paineet on tietysti kovat, että tässä on kuitenkin puoli vuotta aikaa suurin piirtein tehdä, vajaa puoli vuotta aikaa rakentaa niin kuin nyt oikeasti se TV-tekniikka tänne ja toimitusjärjestelmät toimittajille ja muuta, että Kyllä vähän painetta on. No joo, niinhän se tietysti on, että mehän ollaan puhuttu siitä, että ennen joulua pitäisi täältä tulla ensimmäiset lähetykset, ja vielä sinne tammikuussa meidän pitäisi vissiin olla ulkona niistä vanhoista tiloista, että toivottavasti sitten ei jouduta pihalle, että meillä on päästään tänne uusiin lämpimiin tiloihin niin. Talvella. Kyllä. Joo, hyvä, hei Katsotaanko, haluatko sä vielä nähdä jotain, vai onko tässä nyt? No tämähän nyt tietysti näyttää vähän miltä tahansa niin, konttoritilalta tällä hetkellä, mutta joo. Onhan meillä tästä hienoja havainnekuvia, ja illalla tulee vielä uutisissa sitten juttukin tästä, että ei muuta kuin teille kuin helteistä kesää, täällä varmaan rakennetaan läpi kesän. Joo, kesälomat on unohtunut, ja katsotaan sitten joskus vuoden päästä. Vuoden päästä sitten.